No. Tässä on Hanna Sali, terve. Yes. Oi. No niin. Mitä sä oot muuta ajatellut tehdä ensi kesänä? Istu nuorisovankilassa. No hei. Eikö mä vaan ajatellut, että vois lähteä jonnekin ulkomaille, jos sua vaikka kiinnostais lähteä messiin. Mistä sulla on rahaa? Faija maksaa meille välillä ihan palkkaakin, uskon tai älä. Mistäköhän mulla olisi rahaa? No kai mulla jostain. No kato, kolkkaa taas jonkun mummon. Just joo. En mä edes tiedä, saako ehdonalaisessa lähteä ulkomaille. No mut jos saa, niin lähet sä. Voisihan se kyllä olla aika jees. Sinne pääsee tosi halvalla, kun ottaa tuollaisia nuorisolähtöjä. Mihin sä Heikellä sit lähtee? Prahaa. Siellä on kuulemma sairaan halpaa bishe. Praha on kyllä aika helmi idea. Voisihan sitä lähteä. Hanna, hei, musta se nyt ei